Miltä se nyt, Pekka, näyttää tämä elämä ja maailma? No vähän masentaa ja ahistaa. Elää. Mikäs sen nyt sitten tekee sen masennuksen? No, tietäisi Hannan. No eihän me tiedä. Meillä on vähän silleen, että ei nuo petipuuhat oikein suju. Elää. Onko se sillä tavalla niin, että pitäisi enemmän saada sitä petipuuhaa ja hallausta ja kaikkea? Se on muuten suurimpia syitä, että alkaa mieli vähän järkkymään. Se on itselläkin lähtenyt välillä, mutta me osaa kotona se aika hyvin kuntoon. Videota ja muuta kaikkea, niin kuule siitä se lähtee niin, että paukuna kuuluu. Ja kun se ekan kerran kuule se tulppa lähtee irti, niin sen jälkeen se kuule paukkuu menemään niin kuin pitkää latua. Näin voitaisiin sanoa. Meillä olisi pieni tukilääkettä. Sirtatoksia. Ei ole tuttu lääke varmaan sulle, mutta sirtatoksia kuule ensimmäisenä 3 päivänä 3332211 ja 0. Sitten se on loppu kuule tuo masennus. Ja kaamos lähti. Fuit hitoloon, minä sanon näin. Voiko tämän kanssa ottaa sitä kirkasta? Sen verran voit ryystästä, että röyhtäisy tulloo ja kapseli menee alas.